vaikeuksia. On se meille kaikkein kovin jännityksen kohde. Pystyykö Schumacher nousemaan kärkeen? Häkkisellä on kuitenkin loistavat mahdollisuudet vielä tulla sitten uudelleen paikkaamaan tilannetta. Toki lämpötila on hieman muuttunut ja nyt tulee toinen kohta. Ei enää! Jälleen se tuotti vähän vaikeuksia, mutta Schumacherille kolmas sektori on ollut. Tämä viimeinen kolmannes, se on ollut huomattavasti parempi kuin tuo keskimmäinen, joten pakko jännittää. Pysty. Oi, ei pysty! Ei pysty. Jälleen mentiin pikkusen ylikovaa. Jossakin on ne rajat. Kyllä meitä harmittaa. Hitsiko harmittaa. Kyllä harmittaa. Mielenkiintoista on todeta, kyllä molemmilla Ferrarilla on kova vauhti ja yritys päällä, mutta nyt tällaisessa tilanteessa niin ei ole oikein varaa virheisiin. Kyllä edelleen täytyy tässä, vaikka ei hattu olla juuri nyt päässä, niin mieli teki siis tämän nostaa Mikalle. Kyllä tuon tämän aamun vapaan harjoittelun jälkeen, jolloin Mika ei päässyt ajamaan käytännössä katsoa yhtään mitään. Mies tulee kuin karhu kylmästä jääkaapista, hyppää lämpimään McLarenauta ja täräyttää sellaisen ajan, että morkoonit pois ja ei voi kuin ihalla. Tupla maailmanmestari on jälleen kerran näyttänyt, mistä Martin Laakson mies on rakennettu. No, Italiassa osaa tehdä näitä ruohonleikkureita. Maailman nopein ruohonleikkuri. Kyllä, ja kallein. Kyllä. Oho, jaa.